No sitten meillä on toki täällä Anni Saikku. Herran Jumala, kun hän käy minun kimppu. Anni Saikku, tässä on nyt voi sanoa, että on näköala tässä. Sinä olet naimisissa oleva ukko Porvoos täällä. Sinä Juman kekka tulet. Minä tuun tähän väliin. Työnnän oman takapuoleni. Niin kaikille tiedoksi. Ja on muuten antava kaulaukko, että liekö muutenkin sitten ihmisenä. Ja täällä on kanssa hyvät näkymät. Me mennään katsomaan vielä hei noita kertauksia, koska teidän kaikkien täytyy äänestää. Jes, kyltti pois kannut esiin. Anteeksi kauheeta, kun mä esiin eilistään sua. Vaikka sä itse oot yrittänyt niin piiloutua sinne, niin tämä on juuri tämmösiä nämä naiset on. Itekin yritin vaikka mitä, mutta yritän nyt näistä nyyteistä jotain saada aikaiseksi.